Kivijalkakirjakauppojen määrä on pudonnut rajusti viime vuosina. Myynti on siirtynyt yhä enemmän verkkoon ja esimerkiksi äänikirjojen suosion kasvu on ollut isku myymälöille. Mutta vastavirtaankin kamppailijoita riittää. Helsingin keskustaan on äskettäin avattu Suomen suurin kirjakauppa. Täällä kirjakauppojen vähenemisestä ei ole tietoakaan. Hannu Paloviita on elänyt kirjoille pian 40 vuotta. Uusin myymälä onkin sitten Suomen suurin, koska hän haluaisi tarjota kaikkea. Joo, kyllä toi on totta. Nythän tämä rupeaa niin kuin lähenteleen pientä aavistusta siitä, mihin suuntaan oikea kirjakauppa voisi mennä. Eniten harmittaa painosten loppuminen. Vitkeistään traktaatusta ei saa mistään, mun mielestä se on katastrofaalista. Karmeeta. Ja riemastuttaa. Kun löytää yhtäkkiä vanhan laatikon, jossa on muutama Dostojevski säilyneenä vuosikymmenten takaa, niin sehän tekee erittäin onnelliseksi. Hän puhuu kirjasta olentona. Miten se tuntuu kouraan? Se on jotain sitä, miten se tuoksuu. Sitä ei voi sisällyttää mihinkään digitaaliseen, ainakaan nykytiedoilla. Paloviidan aatteilla kamppaillaan tällaisia tilastoja vastaan. Myymälöiden viime vuosien raju väheneminen on sentään pysähtynyt. Äänikirjabuumin lisäksi toisen asteen ilmainen oppivelvollisuus leikkasi kaupoilta koulukirjamyynnin. No onhan se ollut kova isku ja kyllähän se vaikuttaa myös siihen niihin asiakasvirtoihin, että meillä on kokonaiset ikäluokat oppinut käymään kirjakaupassa ja sitten siinä myös ikään kuin altistunut sille yleisellekin kirjallisuudelle. Alalla uskotaan silti oikeaan kirjaan ja kivijalkakauppaan monestakin syystä. Selkeä konkreettinen iso missio tässä on suomen kielen puolesta tappelu, että voi lukea keskittyneesti oikeita tarkistettua suomen kieltä. Henkilökohtainen palvelu, suositukset. Kyllä mä uskon, että tässä ajassa me kaivataan myös kohtaamisia ja sille on paikkansa.